Yksi asia, mikä sieltä tulee esille, että ihmiset, jotka kirjoittavat tavoitteet ylös, saavuttaa ne merkittävästi useammin kuin ihmiset, jotka ei kirjoita. Ihmiset, jotka kirjoittaa tavoitteet ylös ja palaa niihin säännöllisiin väliajoihin, niin lähes aina saavuttaa tavoitteensa. Ja mä uskon, että se niin kun, sellaiset tavoitteelliset ihmiset, niin heillä on niin kun myötäsyntyinen kyky mennä sitä tavoitetta kohti ja tulla voittajiksi.